Morjesta. Mikäs sun nimi on? Morjes. Juu, Varha Henka. Noniin. Ja sulla on tämmönen, mikä auto tää nyt on? Niin, eli tää on se 12-mallinen Sevyvani alunperin 16-paikkainen bussi ollut. Joo. Mitäs laitteet sut sieltä löytyy? Eli kaikki on massiivinen valikoimaa. Kyllä. Pääsettinä Bowen 15 passot, 6 kappaletta. Joo. Käydäs me kattoo vähän, että mitä tästä löytyy. Eli siitä lähdetään liikkeelle. Niin. Etuovissa on nyt toi, niin kuin näkyy, niin on demokäyttöä alun perin ajateltuna. Niin. Ja nimenomaan silloin oli vielä, ettei ole takaovissa mitään, niin hiukan panostettiin enemmän tuohon midiin. Kyllä. Ja kivilatti on säilynyt. Kivilatti on säilynyt ja rajuista epäilystä valimatta niin edelleen ehjänä. Joo. Eikö tässä käynyt joku sivukolari tuossa noin välissä? Joo, meillä oli prätkä kerhon kauden päätös, niin siinä kulkuessa niin päätti sitten Volvo ajaa tuohon kylkeen kuskin puolelle. Ja aika iso miitti, että koko kylki sisälle ja oli jopa niin lähellä, ettei olisi tarvinnut koko kylkipalaa vaihtaa, mutta se robotissa sai sen kynnyksen ulos sieltä paikoilleensa ja uusi ovi ja vanteet. Tarvitsiko noita penkkejä silloin irrot? Silloin selvittiin, kun se ei tarvinnut sitä kylkipalaa vaihtaa, niin selvittiin, ettei tarvinnut sisustaa purkaa. Että tuonne helmaan tehtiin sisäpuolelle sellainen paikka, mistä sitä saatiin pökittyä. Janne kuvasikin jo varmaan sisältä siitä, niin mennään katsomaan kontin puolta. Tää tehtiin viime kaudelle sitten joku sen kerrankin sitten ennen kuin sitten päästiin tähän lopulliseen setupiin. Eli meillä oli hiukan sitä kaapelointisulake-asiaa siinä. No. Paljon se vahvistit teho lähti? Se on niinku vaan huipputeho on se 100 kilowattia. 100 kilowattia. Sillä pärjää hyvin. Nää on kyllä ihan... Eiks nää oo ihan... Oliks nää ihan Eli tässä on nyt niinku metallirunko. Ja ovi on vahvistettu, tehty koteloksi. Ovipinnat on kotelona ja sitten tässä on vanerikansi. Joo. Vanerikansi ja Paljon siellä on litratilavuutta? Tässä oli mideille 113 ja sitten nämä keskiäänet oli joku 15 litran. Joo. Mites tää kausi on mennyt? Te kävitte Euroopassakin? Joo, käytiin niinku viime kauden jäljiltä Euroopassa. Ja tietysti pääluokkana meillä on tää Tuningi. Ja ESQL on niinku ollut meillä kylkiäisenä siinä. No, ensimmäistä kertaa Eurooppaa ja EMI. Vähän jännitti. Joo, vähän niin kuin tiennyt ihan tasosta sun muusta, että mitä niin kuin odottaa. Mitä sieltä tulee vastaan, kyllä. Panostettiin aika ja isoja säätöjuttuja ja sitten saatiin vielä niin kuin siinä viimeisellä viikolla ennen lähtöä, niin saatiin hajotettua yksi passo ja siitä saatiin sitten vielä niin kuin... Oliko varapasso nyt tällä kertaa mukana? Oli liikkuvat osat oli mukana, että oli runkoja ei harvinainen toi passo, että niitä ei ole, mutta ja oli hyllyssä valmiina rekonekititkin, mutta siitä sai sitten lönkälle vähän haasteita aikataulun puolesta. Mutta se saatiin korjattua ja ensimmäistä kertaa soitettiin sitten ne niinku koko matkan ajan vielä niinku kuivu ja ensimmäistä kertaa sitten siellä vasta päästiin soittaa ja siellä tietysti vähän asennus. Mikäs tulos oli? Joo, mielenkiintoinen, että molemmista luokista, mihin osallistuttiin, niin molemmista voitettiin Euroopan mestaruus. Mentiin vähän kokeilemaan ja tulos tuli. Kyllä. Et siinä isossa roolissa tietysti Marko Lönngren ja isot kiitokset, siellä tehtiin vielä isoja sääntöjuttuja paikan päälle, että saatiin siihen ESQL:ssä siihen hallin sen sopimaan ja meni nappiin. Miten Suomessa kaupat nyt tänä vuonna? Tämä on nyt toinen osakilpailu
Ja, oliko teillä yksi auto vastasi? Meillä on tässä tuningin luokassa, ollaan nyt ainoita osallistujia. Joo. Mut tässä onkin nyt sitten... Mä en ole voittaa, kun on yksi osallistuja. Siinä pitäisi koittaa pärjätä siinä luokassa. Kyllä. Siihen kyllä niinku reellisyyden nimissä niinku haluaisi kilpakumppaneita. Siinä aikaisempina vuosina on ollut. Mutta tämä ESQL-luokka onkin elinvoimainen, että täällä taitaa olla 4 autoa. Ja oli myöskin tuolla autostudion osakilpailussa Helsingissä, niin siellä oli myöskin 3 autoa. Joo. Ja no sieltä otettiin voitto siellä. Joo. No, katsotaan miten tänään käy. Katsotaan miten tänään käy. Ei mitään muuta, kisa onnea. Kiitoksia. Kiitos.